Pepe korjaamaan Korhonen Special Tuni, Harinen on munkki miehen, taksimikko Pielonen, traktorit, kaikille hyvää kilpailupäivää, lisää kokemusta ja vauhtia, muutamia yleiskilpailuvoittoja, luokkavoittoja siellä takana hänellä, kun sieltä sitten suomalainen kulttuurikapitalisti tuon arvostetun arvostetun Ari, liikenneopettaja, mitä se stop-merkki tarkoittaa? Ari, piiskaa annetaan sulle, elikkä Ari Nousiainen, todella huima aika, oli kärjessä Topilta pysähtymässä. Voimin Ari Harta jo pitkiä nopeillaan täällä kohdassa täällä katsomilla huolta. Se on ajoksia sitten numero 84, Jari Pekka, Haapasalo, Historic Rally Club Finland, tuo hänen seurassa Flodeskot saamassa aikaa kokeilla yhteisö 3. Aluemestari naisten luokasta 20204, eli todella hieno aika, eli päivi naisten luokan ykkösenä ja sitten 14 ja sitten Korvolan jälkeen, Häyrisen jälkeen, Toni Kolahdesta 8, Kuopion Uudenlaatalan kohdistaan ja Tehtiko tuossa ajokkeessa Jorman Yhtinen, Oulio, Kone, Kurakon, Matti, Kolahdin, Ei, Otamme, Tumeina, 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 Tumeina.